Metsä on soittanut täällä. Täällä? Joo. Tuolla on pieni pubi täällä. Joo. Ihan oikeesti. Kela, kun mä jätin eka sisään, mä ei voi olla tuottaa tää huolta. Sitten mentiin vähän sokkaan. Olin kyllä vetänyt. Tunnusta. Sillä idea, että pyytetään joka mestas, missä ollaan, niin yksi niistä huoneista niin hiljaiseksi huoneeksi. Joo, jos haluaa nukkua, niin joo. Joo, varmaan tärkeä. Toinen itsestäänselvyys, minkä mä sanoin aikaisemmin, kaikki se tietääkin, on se, että mä haluan, että joka keikka menee hyvin, että kaikki juo aina keikkaan sen verran, kun tietää, että pystyy se vitun keikan soittamaan. Sen jälkeen mitä mitään niin, niin, siis samaa mieltä. Jos joku haluaa nukkua, niin sen pitää saada nukkua. Mutta tärkeä nukkujista on saaminen silti aina. Mutta muuten millään mulla ei ole mitään päin. Paitsi että älkää hajottako mitään paikkaa. Paas jäi kiinni. Aina jäi kiinni. Aivan! Mulla on ollut täällä 15 minuuttia. Huomenna! Hyvä huomenna! Joo, käytävässä vuonna 2002 transportin kanssa. No joo, varmaan vielä enemmän oltiin. Edelliset bändikaat täällä soittaa. D-Ray oli pääesiintyjä. Että se niinku ympyrä, en tiedä ihan jyti on täällä, mutta täällä on ympyrä sulkeutunut. Se oli hyvä keikan jälkeen. Keikan jälkeen rajattiin kamat autoista, sai satana kantaa D-Ray jätkät. Ne oli sammunut pitkin poikin tuon paikkoon. Olisiko ihan paska saama, jos meidän bändi käyttäisi huomenna tätä sun rantasaunassa. Tätä saa käyttää? Ei siinä. Joo, ei siinä. Okay. Totta kai, ei siinä. Tämä nuppi mä en vaan dikkaan. Joo, no, se on nuppi tietysti. Joo. Se on vaan, kun se on niin vitun kallis, kun se kajahtaa. Joo. Kyllä, oma nuppi. Joo. Vähän sellainen välitila. No niin. Yhdellä kädellä. Ei, siis kyllä se menee siihen. Tuo on kaksi. Mulla on vähän epäkäytännöllinen, kun kohti käydä. Panka nappi. Ihan sama. Oliko se mun jallu, mitä mä join silloin lavaa keikalla? Joo. Tuopista kaadoin varmaan niin näin palasta jalloa. Sitten mä olin Juhanalle koko ajan, lisää nyt. Sitten kun oli silleen, että mitä vittu, sitten kaatoin sen loppupuolella. Sitten näytti vähän orvata siinä. No, juot näis mitään. Tuolla on entinen päkkäri tuolla nurkassa. Niin, siis sehän oli toi. Niin. Onks lava ollut tossa? Missä on lava ollut? Tästä tultiin sisään. Joo. Tuo takana, tossa on tuolla seinällä. Aivan. Tuossa oli takahuone, tuosta purettu väliseinä, missä toi silmi. Niin, just. Ihano. Joo. Tää on varmaan isoin mesta näin. Tuo tääkin enemmän, ne ketkä haluaa ryypätä. Niin, se on lava on parempi näin, mutta tää yleisötila on pienempi. Ei voi katsoa bändin. Siis God's Plague. Siis meillä on neljä kitaristia, kolme kitaristia, kolme basistia, neljä laulajaa ja kolme rumpalia.
No, mitäs ihan? Me lähdetään viinakauppaan. No niin, se kuulostaa hyvältä. Joo. Sitä on tuolla pari pulloa ja tulossa. Ostetaan vähän jatkoa. Sitten kokki, no limu täältä on. Joo, varmaan. Ostetaan varmaan voisi niin. Aikaa. Mä oon sen kyllä, että limppari on raidoissa. Onks vettä? Vettä on varmaan kanssa. Vettä. Raidoissa. Joo, 40. No niin, se oli jo lavalla. Ai oli jo. Ei se mitään. Mitä muusta, muusta kuin ei tule. Ai, trapula oli paha viime vuonna. Ihan vittu. Loistivi. Beilistä olisi hyvä vetää tähän kärkeen. Nyt saisi tai piimaa, saisi vatsapedi. Piimaa mä ostin tai jotain. Joo, koska saa aika vatsakalvon, niin tässä kuitenkin on 4 päivää enemmän tai vähemmän. Katsotaan, jos me ehditään apteekkiin, mikä ostaa särkynäkettä aamuksi. Vielä muistetaan siitä röökipuolesta. Se maksaa sen 2 000 ja se on ihan omasta. Onko se niinku mikä, onko se niinku tää koko mesta? Niin se on tää, joo, paitsi tää kerros. Se on sellaiset vittu optiset, tiiätsä, taas kun ne havaitsee saavutaan. Niin ne alkaa hänet. Niin viime vuonnahan tuli... Tampereella tuli Vaalasolla piha. Falakunta paikalle. Muistin me Outsen kanssa vittu revittiin häden hädissään saatana sitten. Tää se oli meidän huoneesta savu, saatana, ilman sit revittiin hädissä ja saatana auki vittu tähän irti ja hyppeen paniikki päälle. Se on vähän raukea. Eihän sit ollu siinä. Kää runkkaa, sun nukkuu vähäks aikaa. Se on aika mielestä. Ootko uus mies? Ei kannata ladatun laseen lähteä pyöriin. Voi käydä vahinko. Sulla on hyvin viisaaksi.
tänään juodaan keikan jälkeen viinaa. No niin! Aulis tulee kylään. Vittu kun ei tiedä, tuleeko tänään väkeä vai ei. Ei sille mitään voi. Ei sille mitään voi, mutta ei se vituttaa. Pidetään hauskaa. Niin. Pidetään omaa kivaa. Ei vittu, ja muutenkin kun on toi nosturi nyt takaraivossa, niin se pitäisi jotenkin unohtaa ja keskittyä vaan olemaan. Niin. Koska on tää vittu täys, taitaa olla kolme, niin kuitenkin tarvitsisi kuitenkin jotain nurkkaista. Saas nähdä. Kaikkea vittu itse. Saas nähdä, että vedetäänkö vaan jurrit tänään. Niin. Nyt saadaan vasta niinku kunnon materiaali, kun keikat saadaan ohjellaan kuitenkin tien päälle, eikä mennä kotiin nukkumaan. Niin, niin aivan. Sitten alkaa tapahtua. Joo. Sehän tässä pelottaa. Mistä siellä ääniä ja juttuja? Niin, sehän tässä pelottaa. Mä äkkiä tän, äkkiä. Se mikrofoni on. Irrota! Härnäkkeitä tuli ulos. Sähän pienellä pääsit. Hei, se on aika vitun paljon. Tuo oli vasta niinku varoituslaukaus. Täällä on pari kirjallisuutta, mutta mukana, niin kyllä tuolla vaan vetää karaoke-tyyliin. Et sä et purista oikeastaan millään, ja edes näillä, että se on vaan enemmän se koko systeemi. Vemmutus toimii siinä. Otapa sitten peukalla etusormen, niin tulee rennoksi ja otat nämä muut sormet siihen mukaan, niin sen jälkeen tulee huomioon. Sitten periaatteessa otat, pystyt soittamaan ihan näin sormilla. Kiinni. No siinä... Kai Hakko teki virhe. Toisen kerran. Legendaarinen Kai Hakko. Terveisiä Jelkovitsille. Täällä sataa lunta. December 13th. Jyväskylä. No snow. Muista aina liikenteessä nämä sanat. Kun sataa, ei saa ajaa sataa. Kannataan nyt. Mitä? Ai vittu meille vittu. Paskaa. Toi kuva videolla. Voi kesken. Hei, hei, pois, pois, pois. No niin. Kaikki mun kylä jo. Aja, no niin. Aattu kerran missään, mutta siellä on joku. Rapua vaan, sano. No mennään vaan. Sitten lähtee. Ei oo kyllä hyvä fiilis. Ollaanko meillä eka kokoelma on valmis? On. Mä puu näkynyt. Sulla olis vittu. Äsken sä
se lähti röökiöstä täällä? Ei oo näkynyt täällä. En mä tiedä missä se on. Onks sä yks kitaristi? Viikko, se tulee viikokkaan. Rapu meni remppaamaan tonne. Sit kun ne on tässä näin, niin mä vielä lähetään tappuun. Ei tänne häiriä. Rapu on taas langat auki tuollaista rappu käytävässä. Mitä vittu? Jätkä! Ei mitään! Hei! Jätkä! Hei! Hanska! Jope! Sit lähti taas. Päivä käy. Missä ne kaljat on? Mennäänkö me jo? Ei vielä. No niin. Tähän sitten puolessa välissä. Lepäämään laakereille. Siellä on kolme muusaa, jotka hieroo sen öljyyn ja nauttii sen kanssa viiden rypaleita ja ties mitä. Seuraavaksi meille tulee yksi joku mitättömyys, sen nimi on Kai Hahto. Ja kiuas.
otat sen kaljan käteen ja heität sen kameran roskiksi. Se oltiin vain mukaan siihen vittu, mikä se on gentleman. Tänä on jotain löysä. Sinä et kahden. Vaan taloudellinen. Aikea. Nyt annetaan löysät pois. Löysät pois. Löysät pois. Mitä suuri? Mitä pieni? Mennään sinne alas eikä olla tässä. Samat ja lavalle joudutaan huomenna. Kumpi on parempaa? Tää. Siis nauraa itsellensä, nyt välillä nauraa muille, sitten taas pitää nauraa itsellensä. Onhan toi vitu hauska. Siis eihän tätä muuten voisi tehdä, jos on tällaista. Oho! Oho! Aplodit sille! Perkele, se tulee joku ruoho. Rampo yrittää pystyä tästä bensiin. Aikuisen. Se on ihan normaali. Oli jotain pulloja. Oli liian hapokasta. En pulloja pyyhenkilöä. Oli liian hapokasta. Liian hapokasta. Liian hapokasta. On kaikki viinapuotia juotu. Ei. No se on hyvä. Täällä on vielä kokonainen viinapullo. Täällä on jaffa. Täällä on kyllä muu. Tässä taskuun ei sittenkään huomista. Ei kun löysin. Rypätään nyt. Ei näitä rypätään nyt ensin. Joo, hyvä. Lähdään syökerhoon. Hei, lähde sinun pariin. Lähdään. Yhdet roudaus. Lutakosta. Koehdat lähtö. Sen jälkeen vetäytyminen kryptaan. Elikkä bussin unilaatikkoa ja kuntapäivä. Kunta koko päivä Dösässä. Matka Jyväskylästä Kuopioon kestää alle 2 tuntia. Siinä ehti ottaa just alle 2 tunnin tirsit. Ja sit kun päästään mestoille, niin ennen soundcheckiin 1 kaalia. Ja sit se on joko nukkumaan tai sit se on joko jotain varmaan syömään ja nukkumaan ja vähän soitellaan. Niin, vähän soitellaan kitaraa ja mitäs sitten? Nyt valmistaudutaan iltamiin. Mitäs sitten? Sitten tarvitaan iltamat ja vertaa iltamat. Siinä vähän pikkasen keikkaa aletaan ottaa viinaa. Ja tuota keikan aikana siinä tistellaan ja sitten loppukeikasta niin on fiilis, että soitto kulkee, mutta fiilis on katossa ja sitten halitaan toisiamme ja mennään yökerhoon. Tää on bossi. Nyt lähdetään ryppäämään! Lutakkoa jatkoa! Niin, nyt on lutakossa jatkoa, nyt lähdetään! Joka nakkimakkaraa ja sit mennään lutakkoon juomaan pari siitä. Hei, lutakko! Nyt jaksaa taas ensi viikon tiistaihin. Mikä päivä nyt on? Keskiviikko? On. Hei, jaksaa. Tuukko soittaa meidän jatkoille? Meillä on jauheliaa, kolaa, sähkörummu. Siellä on sähkörummu. Siellä on sähkörummu. Älä nyt mä väitä. Mä oon nyt vapaalla. Ja no, no. Pitää vaan rype itsessäänsä, aina välillä. Hyi vittu mikä leija! Vittu mä yritän hurari sun kausari. Joo, keikka oli hyvä. Ei siinä mitään, se oli hyvä. Oli kaikki puoli hyvä. Sitten jengi meni baaria, mä oon täällä kärvistellä ja odottelen. Sä et tullut sinne? En mä voinut tulla, kun jonkun piti jäädä tänne pitämään ovea auki, ette pääsitte sieltä baarista vielä tännekin. Eli mä oon istunut täällä venaamassa, ette pääsitte baarista vielä tännekin. Eli vittu, mä en ota yhtäkään vastalausta enää vastaa yhtään mihinkään asiaa. Tai mä räjään. Green beer!
Se on liikaa aikaa itse. Ei mulla. Kaksi vasemmalla oikealla kolmella.